Matti parturissa ja leffatreffeillä. Tervetuloa Simple Finnish Stories-kanavalle. Matin ensimmäiset treffit Tiinan kanssa menivät hyvin. Tänään Matti haluaa pyytää Tiinan toisille treffeille, elokuviin. Mutta ennen treffejä Matilla on suuri kriisi. Hänen täytyy mennä parturiin, jotta hän näyttää komealta. Tässä jaksossa opit, miten kerrot parturille, millaisen hiustenleikkauksen haluat. Opit myös ostamaan elokuvaliput ja kertomaan mielipiteesi elokuvasta. Mutta miten Matti tervehtii Tiinaa? Kättely, pusu vai halaus? Aloitetaan. Luku 1. Puhelu ja hiuskriisi. Matti istuu kotona sohvalla ja hymyilee. Hän miettii Tiinaa. Matti päättää rohkaista mielensä ja soittaa Tiinalle. Tiina vastaa heti. Matti ehdottaa, että he menisivät yhdessä elokuviin tänä iltana. Tiina suostuu iloisesti. He sopivat menevänsä Helsingin keskustaan Tennispalatsin elokuvateatteriin. Matti on onnellinen. Hän menee kylpyhuoneeseen ja katsoo peiliin. Yhtäkkiä hän huomaa katastrofin. Hänen hiuksensa ovat aivan sekaisin ja liian pitkät. Hän näyttää aivan peikolta. Voi ei, Matti sanoo ääneen. Minun täytyy mennä heti parturiin. Aikaa on vain muutama tunti ennen treffejä. Dialogi puhelimessa Matin ja Tiinan välillä. Hei Tiina, Matti tässä. Mitä kuuluu? Hei Matti, minulle kuuluu oikein hyvää, kiitos. Entä sinulle? Hyvää, kiitos. Haluaisitko lähteä minun kanssani elokuviin tänä iltana? Matti kysyy. Oi Matti, todella mielellään. Mitä elokuvaa me menisimme katsomaan? Tiina kysyy. Miten olisi se uusi jännityselokuva Tennispalatsissa? Matti kysyy. Se sopii loistavasti. Nähdäänkö Tennispalatsin aulassa kello 6? Tiina kysyy. Sovittu. Nähdään Tennispalatsin aulassa kello 6. Moikka, Matti sanoo ja päättää puhelun. Luvun sanasto. Rohkaista mielensä. Matti rohkaisee mielensä ja soittaa Tiinalle. Elokuva. Mennäänkö katsomaan elokuva elokuvateatteriin? Suostua. Tiina suostuu Matin ehdotukseen. Peili. Matti katsoo itseään peilistä. Hiukset. Minun hiukset ovat sekaisin. Minun täytyy mennä parturiin. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Matti istuu himas sohvalla ja hymyilee. Se miettii Tiinaa. Matti päättää rohkaista mielensä ja se soittaa Tiinalle. Tiina vastaa heti. Matti ehdottaa, että ne menis yhdessä leffaa tänä iltana. Tiina suostuu iloisesti. Ne sopii menevänsä Helsingin keskustaan Tennispalatsin leffateatteriin. Matti on onnellinen.
Se menee veskiin ja katsoo peiliin. Yhtäkkiä se huomaa katastrofi. Sen hiukset on aivan sekaisin ja liian pitkät. Se näyttää aivan peikolta. Voi perkele, Matti sanoo ääneen. Mun täytyy mennä heti parturiin. Aika on vaan muutama tunti ennen treffejä. Tietovisa 1. Miksi Matti huolestuu puhelun jälkeen? Vaihtoehto A. Hän kadotti lompakkonsa. Vaihtoehto B. Hän huomaa, että hänen hiuksensa näyttävät huonolta. Vaihtoehto C. Hän ei pidä elokuvista. Luku 2. Parturissa. Hiusten pesu ja ohjeet. Matti kävelee nopeasti paikalliseen parturiliikkeeseen. Hänellä ei ole ajanvarausta. Onneksi yksi parturituoli on tyhjä. Tervetuloa, istu vain tuoliin, ystävällinen parturi sanoo Matille. Matti istuu ja laittaa suojakankaan päälleen. Parturi ehdottaa, että he pesevät hiukset ensin. He siirtyvät pesupaikalle. Lämmin vesi ja päänahan hieronta tuntuvat rentouttavilta. Pesun jälkeen Matti palaa parturituoliin. Parturi katsoo Matin märkiä hiuksia ja kysyy. Mitä me näille tehdään? Tämä on se hetki, jota Matti pelkää eniten. Hänen täytyy selittää tarkasti, millaisen kampauksen hän haluaa. Matti ei halua huonoa leikkausta, koska hän haluaa näyttää komealta treffeillä. Dialogi Matin ja parturin välillä. Tervetuloa! Pestäänkö hiukset ensin, niin saadaan vanhat vahat pois? Parturi kysyy. Kyllä, pestään vain, Matti vastaa. Pesun jälkeen Matti palaa parturituoliin. No niin, mitä näille hiuksille tehdään? Leikataanko koneella vai saksilla? Parturi kysyy. Saksilla, kiitos. Älä leikkaa liikaa, vain vähän latvoista, Matti sanoo. Selvä. Entä sivuilta ja takaa? Otetaanko koneella lyhyeksi? Parturi kysyy. Ei liian lyhyeksi. Haluan, että se näyttää luonnolliselta. Minulla on tänään tärkeät treffit, Matti sanoo. Parturi hymyilee ja sanoo. Ahaa, vai treffit? Tehdään sinusta oikein komea. Lyhennetäänkö otsatukkaa? Parturi kysyy. Kyllä, vähän otsatukkaa pois, kiitos. Matti vastaa ja parturi aloittaa leikkaamaan Matin hiuksia. Luvun sanasto. Ajanvaraus. Minulla ei ole ajanvarausta. Hiustenpesu. Pestäänkö hiukset ensin? Koneella vai saksilla? Leikkaatko hiukset koneella vai saksilla? Latvat. Ota vain vähän hiusten latvoista. Otsatukka. Lyhennä minun otsatukkaa. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Matti kävelee nopea paikalliseen parturiin. Sillä ei ole ajanvarausta. Onneksi yksi parturituoli on tyhjä. Tervetuloa, istu vaan tuoliin, ystävällinen parturi sanoo.
Matti istuu ja laittaa kankaa päälle. Parturi ehdottaa, että ne pesee hiukset ensin. Ne siirtyy pesupaikalle. Lämmin vesi ja päänahanhieronta tuntuu rentouttavalta. Pesun jälkeen Matti palaa parturituoliin. Parturi tsiigaa Matin märkiä hiuksia ja kysyy. Mitäs me näille tehdään? Tää on se hetki, jota Matti pelkää eniten. Sen täytyy selittää, mitä se haluaa. Matti ei halua huonoa leikkausta, koska se haluaa näyttää komealta treffeillä. Tietovisa 2. Miten Matti haluaa, että hänen hiuksensa leikataan? Vaihtoehto A. Koneella todella lyhyeksi. Vaihtoehto B. Saksilla vain vähän latvoista. Vaihtoehto C. Hän haluaa olla täysin kalju. Luku 3. Hiusten leikkaus ja small talk. Parturi alkaa leikata Matin hiuksia saksilla. Saksien ääni kuuluu. Nips, naps. Sitten alkaa suomalainen small talk, eli kevyt keskustelu. Kampaajalla tai parturissa hiljaisuus voi joskus tuntua kiusalliselta. Parturi kyselee Matin treffeistä. Lopuksi parturi kuivaa Matin hiukset hiusten kuivaajalla. Hän näyttää Matille pienellä käsipeilillä, miltä hiukset näyttävät takaa. Matti on erittäin tyytyväinen tulokseen. Kampaus on siisti ja tyylikäs. Parturi laittaa vielä vähän hiusvahaa, jotta Matin hiukset pysyvät paikoillaan. Matti on valmis treffeille. Dialogi Matin ja parturin välillä hiusten leikkauksen aikana. Mihin te olette menossa treffeille tänään? Parturi kysyy. Me menemme tennispalatsiin katsomaan sitä uutta jännityselokuvaa, Matti kertoo. Kuulostaa kivalta. Toivottavasti se on hyvä elokuva. Oletteko tunteneet pitkään? Parturi kysyy Matilta. Emme kovin pitkään, Matti vastaa. Nämä ovat meidän toiset treffit. No niin, leikkaus on valmis. Miltä näyttää? Parturi näyttää niskaa käsipeilillä Matille. Näyttää todella hyvältä. Juuri sellainen kuin halusin. Kiitos, Matti sanoo iloisena. Hienoa. Laitetaanko vielä vähän vahaa? Parturi kysyy. Kyllä, laitetaan vaan vahaa. Kiitos paljon, Matti sanoo. Luvun sanasto. Kiusallinen. Hiljaisuus voi olla kiusallista. Hiusten kuivaaja. Parturi kuivaa hiukset hiusten kuivaajalla. Käsipeili. Parturi näyttää niskaa käsipeilillä. Hiusvaha. Laitatko hiuksiin vahaa vai geeliä? Kampaus. Matin uusi kampaus näyttää siistiltä. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Parturi alkaa leikkaa Matin hiuksia saksia. Saksiääni kuuluu. Nips, naps. Sitten alkaa suomalainen small talk, eli kevyt jutustelu. Kampaajalla tai parturissa hiljaisuus voi tuntua joskus kiusalliselta. Parturi kyselee Matin treffeistä ja leffaillasta. Lopuksi parturi kuivaa Matin hiukset föönillä. Se näyttää Matille pienellä käsipeiliin, miltä hiukset näyttää takaa. Matti on tosi tyytyväinen tulokseen.
Kampaus on siisti ja tyylikäs. Parturi laittaa vielä vähän vahaa, jotta hiukset pysyy paikoillaan. Matti on valmis treffeille. Tietovisa 3. Mitä ainetta parturi laittaa Matin hiuksiin lopuksi? Vaihtoehto A. Shampoota. Vaihtoehto B. Ei mitään. Vaihtoehto C. Hiusvahaa. Luku 4. Tervehtimisongelma ja elokuvalippujen osto. Kello on melkein 6. Matti odottaa tennispalatsin aulassa. Hän on hermostunut. Mitä, jos Tiina ei saavukaan paikalle? Lisäksi hän miettii, miten minun pitäisi tervehtiä Tiinaa. Pitäisikö minun kätellä häntä? Se on liian virallista. Pitäisikö minun suudella häntä poskelle, kuten espanjalaiset tekevät? Se ei ole kovin suomalainen tapa. Sitten Tiina kävelee ovesta sisään. Hän näyttää kauniilta. Matti tekee nopean päätöksen. Hän halaa Tiinaa. Se on turvallista ja ystävällistä. Halaus on onnistunut. Tiina hymyilee lämpimästi. Yhdessä he kävelevät lippukassalle. Elokuvateatterissa tuoksuu lämmin popcorn. Dialogi elokuvateatterin aulassa ja kassalla Matin ja Tiinan välillä. Hei Tiina, kiva nähdä, Matti sanoo ja halaa Tiinaa. Hei Matti, kiva nähdä sinuakin. Oletpa sinä ajoissa, Tiina sanoo. Kyllä. Mennäänkö heti ostamaan liput ja jotain naposteltavaa? Matti kysyy. Mennään. Minä voin maksaa liput tänään, Tiina vastaa. Ei missään nimessä. Minä tarjoan tällä kertaa. Seuraava kerta on sinun vuorosi, Matti sanoo. He kävelevät kassalle. Päivää. 2 aikuisten lippua siihen uuteen jännityselokuvaan. Kiitos. Vaikka riviltä 8, Matti sanoo kassalla. Selvä. 8. rivi, paikat keskeltä. Tuleeko muuta? Myyjä kysyy. Tiina, mitä sinä haluat? Matti kysyy Tiinalta. Minulle riittää pelkkä vissyvesi, Tiina vastaa. Okei, laita vielä 1 isot popcornit ja 2 kivennäisvettä, kiitos, Matti sanoo myyjälle. Luvun sanasto. Tervehtiä. Miten minun pitäisi tervehtiä häntä? Kätellä. Työhaastattelussa on tapana kätellä. Suudella poskelle. Suomessa ei ole tapana suudella poskelle. Halata. Ystävät voivat halata toisiaan. Naposteltava. Ostetaan elokuvaa varten naposteltavaa. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Kello on melkein 6. Matti ottaa Tiinaa tennispalatsi aulas. Se on hermostunut. Se miettii, mitä jos Tiina ei tulekaan paikalle. Lisäksi se miettii, miten mun pitäisi tervehtiä Tiinaa. Pitäisikö mun kätellä sitä? Ei, se on liian virallista.
Pitäisikö mun antaa sille poskipusu? Se ei ole kauhean suomalainen tapa. Sitten Tiina kävelee ovesta sisään. Se näyttää kauniilta. Matti tekee nopea päätöksen. Se halaa Tiinaa. Se on turvallista ja ystävällistä. Halaus onnistuu. Tiina hymyilee lämpimästi. Yhdessä ne kävelee kassalle. Leffateatterissa tuoksuu popparit. Tietovisa 4. Miten Matti päättää tervehtiä Tiinaa? Vaihtoehto A. Hän kättelee. Vaihtoehto B. Hän antaa poskisuudelman. Vaihtoehto C. Hän halaa Tiinaa. Luku 5. Elokuvan jälkipuinti ja kohteliaisuus. Elokuva kestää melkein 2 tuntia. Kun elokuva päättyy, Matti ja Tiina kävelevät ulos salista. On aika jälkipuinnille, eli on aika kertoa omat mielipiteet elokuvasta. He kävelevät yhdessä ulos tennispalatsista kohti metroasemaa. Ilta on ollut todella onnistunut. Matti on rentoutunut ja iloinen. Kun he ovat hyvästelemässä, Tiina pysähtyy ja katsoo Mattia pitkään. Hän sanoo jotain, mikä saa Matin sydämen lyömään kovempaa. Matti on varma, että he näkevät vielä 3. kerran. Dialogi Matin ja Tiinan välillä elokuvan jälkeen. No Tiina, mitä sinä pidit elokuvasta? Matti kysyy. Se oli ihan hyvä, mutta minun mielestäni juoni oli vähän ennalta arvattava, Tiina selittää. Olen täysin samaa mieltä. Tiesin heti alussa, kuka on syyllinen, Matti sanoo. Aivan, mutta pääosan esittäjä, se poliisi, näytteli todella hyvin, Tiina sanoo. Kyllä, se oli hieno roolisuoritus. No, tästä minun täytyy mennä omaan metrooni, Matti sanoo. Kiitos paljon illasta ja lipuista, Matti. Minulla oli tosi hauskaa, Tiina sanoo. Kiitos itsellesi, Tiina, Matti vastaa. Muuten, oletko sinä käynyt parturissa tänään? Tiina kysyy. Matti punastuu hieman. Kyllä. Ihan vähän vain leikattiin, Matti vastaa. Sinun uusi kampauksesi on todella komea, Tiina sanoo. Matti hymyilee leveästi. Kiitos paljon. Nähdäänkö taas pian? Matti kysyy Tiinalta. Nähdään ehdottomasti. Viestitellään. Moikka! He hyvästelevät. Luvun sanasto. Mielipide. Mikä on sinun mielipiteesi elokuvasta? Juoni. Kirjan juoni oli erittäin hyvä. Ennalta arvattava. Elokuvan loppu oli ennalta arvattava. Näytellä. Pääosan esittäjä näytteli hyvin. Jälkipuinti. Keskustelemme elokuvasta elokuvan jälkeen. Se on jälkipuintia. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Leffa kestää melkein 2 tuntia. Kun leffa päättyy, Matti ja Tiina kävelee ulos salista. On aika jälkipuinnille,
Eli on aika kertoa omat mielipiteet leffasta. Ne kävelee yhdessä ulos tennispalatsista kohti metroasemaa. Ilta on ollut tosi onnistunut. Matti on rentoutunut ja iloinen. Kun ne on hyvästelemässä, Tiina pysähtyy ja katsoo Mattia pitkään. Se sanoo jotain, mikä saa Matin sydämen lyömään kovempaa. Matti on varma, että ne näkee vielä 3. kerran. Tietovisa 5. Mitä Tiina sanoo elokuvan juonesta? Vaihtoehto A. Se oli liian monimutkainen. Vaihtoehto B. Se oli hieman ennalta arvattava. Vaihtoehto C. Se oli todella pelottava.